What up YouTube, mun nimi on Henkka. Mä ajattelin, että tänään me aloitetaan tekee MV2 Campaign Let's Play tai ihan huvien vuoksi tota. Meillä on sit Erse tossa puhelussa, jossa sähän vissiin pelaat CSGO-komppia. Kyllä. Niin ajattelin, että vois kuvaa tän vaikka läpi nopea ja jos te ette tykkää tästä Let's Playstä kautta Campaignista, niin näistäkää paska, mua ei kiinnosta. Teidän ei tarvi kattoa, jos te ette tykkää. Vaikka asetukset tähän alkuun, täysresoluutio, joku yhden pienempi reso. Sitten ekstrat kaikki on päällä. Pyöräisyys muuten 200 fps. Ja rekordilla on koko ajan jonkun sata ja tuskin ketään kiinnosti, mutta ajattelin näyttöä. Oi paska! Koko tiimi kuoli ja meikä on 1-5 vasta. Ei. Niin. 1-5 vasta, niin ei pystynyt ei oikein yhtään tappamaan siinä tilanteessa. Muuta kuin yhden. Preseta Crouch. Tosiaan mä oon pelannut tän pelin 2 kertaa läpi jo, että ei mitään. Kiitos Jemppa. Joo, no niin. Viimeinen kerta, kun puukot minua. Pääsisikö ei puukot pelaa? Puukot on sua läpi. No joo, kun mä en tiedä, miten mä heitä vittu naati. Se on varmaan kee. No oli hieno granaatti vittu, lensi johonkin mapin toiselle puolelle. Mistä tää ottaa granaati? Meikä tappoi yhden sailaiset pistoolilla. Vittu! Nyt räjähti. Pystyköhän mä itteni tappaa tähän? Ei tiedä. Vois kokeilla. Joo, kiitos. No en mä oikeesti, kun mä sanon, että mä oon pelannut... Tässä on 1-1. Ei jumalauta. Kun mä oon sanonut, että mä oon pelannut tän 2 kertaa läpi, niin mä vittu just latasin uudestaan, kun... Mä pelasin vaan komppia, en ole edes koskenut vielä kampanjaa, joten mä en sit tiedä oikeastaan ollenkaan, että mitä tässä MV2 pitää tehdä. Niin alkaa ihmetellä, kun mä tutkin näitä paikkoja sitten, jos täältä löytyskin jotain. Mitä nää tekee? Granaatti, harhautusgranaatti tonne noin sisään. Nää pelaa korispalloa. Mennään sit juoraan vaan tähän. Joo, haistan nyt, perkule. Mikä täällä on? Eiku mä oon kattanut jonkun videot, nyt mä muistan. Ui, mä haluun dessu. Mistä vaihtaa asetta? Numeronäppäimistä varmaan. Joo. Vittu tää peli näyttää mahtavalta, kun on high settingsit. Tota, no. Ihana peli. Aina pelaa. Joo, jumalauti. Täällä on 1 aviikka. 1v5 aviikka. Kyllä ton koko tiimillä on aviikka ja ne ei oo vieläkään tappanut tätä yhtä. Juu. Vaihdetaan vaikka tuohon noin. Lähettää se etittää. Otetaan itse asiassa se dessu käteen. Mä oon sitten aika paska täs. Vittu lataa saatana. Ei jumaa, se veti eissin. No kai ne jossain Silverankin se on hyvä vetää aseen. Se veti Acein tolla hemmetin avikalla pelkästään. Vittu en mä osaa melettää noin. Kaks alle ja niin 3 B:llä. Oi GG. Kuumet menee nyt tonne hemmetin B:lle. Missed enemies. Mä muka missasin jonkun vihollisen. What the fuck? Vittu. En mä kyllä mun mielestä missannut. No tota regular vittu. Noni. Mitä vittua? Nyt tuli sota. Tänne tuli sota. Ei jumalauti. Oikeesti. Toi oikeesti. On kuollu. Tänne tuli iski sota. Tuli ja iski sota.
Ja tosiaan mulla on sit backbanit tähän peliin, että älkää kysykö mitään multiplayeria. Ja Trigger on kiva lelu MP2. No niin. Vittu mitä paskaa. Lataa kauan. Kyllä. Onko se silloin paskaa, jos se niin lataa kauan? No tää lataa niinku tää tiimeen videokohta niinku, tässä on jo mikä kutsänä. Okei. Mä tätä jaksin kattoo. Ai kuttikskene. Niin kutskene, mä jaksis kattoo noo. Eikö tätä vois kipahtaa? No niin kiva juttu, joku veetti Kalilla perkulla setti, että pää meni irti. 3 kertaa hittas minuun. 173. Kyllä siinä huono kaveri on osuma. No niin, menisikö jo? Mitä vittua? I am down, help me. Perkellä, mikä ase mulla? Voi mun on sekundaarikin joku. Mitä mä pitää tappaa tuolta? Vittu on paska pistooli, ampuks tätä herneet saatana. Ai vittu. Joo, tää kaveri ei tehnyt yhtään mitään tuolla avikalla, se vaan tähtäs. En mä ammu enää. Eikä lähtee vetää diglesetti. Jos tapaan jonkun, niin mä kiusaan. Jos mä nyt kuolen tällä roundella, niin kiusuttaa. Ai vittu, mä nussin kohta. Miks? Ei ku, mä kuolen siis. Botit, tehkää nyt teki jotakin. Täs pitää niinku mun tappaa kaikki. Oi jumalauti. Tää on vähän niinku, et pelas komppia, niin mun pitäis tehdä aina kaikki. Näköjään. Nää on jotain vammaisia botteja. Älä nyt vittu! Tää auto ajo mun päältä! Siis mun oma auto vittu ajo mun päältä. Okei. Okay. Mitä vittua? No niin, nyt mulla on kunnon konsu. Nyt lähtee. Ai saa lopettaa, joo ei. Joo, kun mä lopetin striimin, kun mä haluun kuvaa MV2. Kuvaatko sä Frapsil vai? Joo. Pitäisiköhän mua ostaa K4, eli MV1. Okei. Okay. Mä tiiin. Niin vanha peli. MV3 sen mä voisin ehkä ostaa. Maksaa ne paljon. Oho, mä oon mun oma. Noni. Alko alus, kiva. Mitä jos mä painan 3?
Mun nimi on siis Allan tässä pelissä. Steamissa on oikeesti liikaa noiden naisten kuvia. Pitää esittää jotain isoa poikaa, vaikka on joku helai. Oho, mä ammun yhä. Vittu! Onko se noin ärsyttävä asia, jos sä tapaat yhden? No, ei kun mä siis tapoin sellaisen tyypin, jota ei saisi tappaa. Nyt mä oon aloittanut tän paskan pelin 3 kertaa jo alusta. Vittu mikä peli saatana, aina pitää restarttaa kun vittu peilaa. Mä haluun vaan Dessun käteen, mitään muuta. Ja AK. No. Mä haluan ampua tuo auto. Räjähtääköhän se? Vittu jos ois räjähtänyt, niin taas ois varmaan restarttanut. Levii sun naamalu. Ai niin, jos kypeä vähän loikkaa sulkee. Ei vittu, melkein ammuin taas. Pelaatko sä Steamista tää? Joo. Onko kanava? Aa, joo. Call of Duty. Hei, tuolla takana menee joku. Vittu, mä arvasin, että meidät kusatattiin. Vittu me kuoltiin, no on tää vitun paljon. Nyt lähti sprayi perkele, kuolkaa saatana. Tää on kunnon mättöpeli, tätä voi pelaa kun on rakekuutees. Mitä mun pitää ampua, missä täällä on jätki? Tuolla. Mitä hemmetti mä liikahdin? Mä oon maan alla! What the fuck? Mä oon niinku mun puolet ruumista on niinku maan alla. Kiva juttu. Aha, mä kuolin. Kiva. Mä kuolin, kun auto räjähti. Jepa. 4. kerta. Joo. No mille helvetille? Suoraan päähän. Heti. Nyt räjähti meidän kärry. Noni. 5. kerta. Ei kun siis ei nyt, ei tarvii restarttaa. Se taisi olla tarkoituskin. Noin, nyt mulla on... Mitä aseet mulla on? Haluun tän vaihtaa AK:han. Noni, nyt lähti. Pitäis mun yläkertaa mennä. Savu ja flashbangi, miten nää toimii? Voitais vaan heittää flashbangi. Miten mä se heitän? Guu. Aa, tosta lähti flashbangi. Mitäköhän munkin mättää jotain jätkiä täältä. Heitetään flashbangi tohon. Noni, mennään. Pitääkö meidän mennä? Pitää. Mikä se tossa on? Mä haluun tää. Kokeillaan tätä. Nyt on kunnon ase. Mikä se tossa oli? Pitun sama. Nyt lähtee.
Flashbangi. Ei perhana, meikä on niinku tiimin viimeinen ja neljä tappoa. 13 kuolemaa ja 13 roundia ollaan käyty. Ebin. Flashbangi. Oi pikli. Ei oikein onnistu tämä näin taas. Ollaan 4-9 häviöllä. 5 pitäis saada kiinni. Mä lähden jumalauta russimaan tonne koko hemmetin teroospamilla. Eka kertaa tosta tulee kaveri! Joka sitten pamauttaa mua naamaa. Niitä soi. Musta tuntuu, että jollain meidän tiimillä voi olla vähän paska ränkki, elikkä tiedät varmaan ketä tarkoittaa. Sä. Niin. Muut on heille levetty silvereilitä ja me on yksi silver ykkönen täällä. Hyi helvetti, nyt ei ole jatkeen, mennään äkkiä tohon noin. Voitetaan tää yksi roundi, niin voidaan edes olla niinku jotenkin tasoissa. Voitetaan ainakin, jos ei muuta. Helvetti, kun se yksi jätkä vetää sille BB-bisonille. Oikeesti! Toi sama BB Bison tappaa, mut joka iki helvetti. Tää on oikeesti ripulipeli. Mä en ymmärrä. Missä mä nyt? Mä oon jossain ihme paikassa. Haista nyt jo, passiohedelmä. Et sä mua tosta voi tappaa, jos mä vedin sua hedun jo. Se näytti, kun mä tapoin sen, niin sitten mä yhtäkkiä kuolin. Ja se sama tyyppi, kenet mä tapoin, niin mä kuolin sille. Hemmettiin mikä kiusaaja tämä peli. Eikö se oo oikee? Häh? Eikö se oo mukaan oikee? Mikä? Et se kiusaa sua. No. Ihan muuten vaan tää peli on paska. Mitäs tää toimii? Sano kontappia ja kaikkea tämmöstä. Aivan ripulia. Täällä yhdellä ei oo edes ränkkiä täällä. Meidän puolella. Täs mä vaan näe sitä. Kun se ei oo mun kaveri. Joku vaan otti sen randomista mukaan. Ai prikule. No niin kiva juttu. Sit tiimikaveri tappaa minut.
Voi vittu, sinne menin. Tipun kalliolta. Noni. Mä oon kyllä tainnut feilaa 6 kertaa tässä pelissä. Aina toi sama äijä ton PP Bisonin kanssa, mä en ymmärrä. Miksi ostaa BB Bison, kun on parempiakin aseita? Niinku Mac-10. Ei Mac-10 on hyvä. Jotkut ei vaan osaa käyttää sitä. Se on aina pistolarunin jälkeen pitää käyttää Mac tai MP7. Ei jumalauti oo tosissaan, joku hemmetin nainen tappaa nyt. Yrittää vieläkin. Ei saa sitä pois. Team Damage Pro. Joo! Ihan varmaan! Älä vittu huuda. Vittu työnnä peruna perseeseen, älkää kokaan tulko tänne. Target on you left, vittu kun ei näe mitään tuolla paskassa reijässä, saatana. Vittu kuolin taas, saatana. Paskapeli, vittu, pillu. Kuole, saatanan homo. Kuolkaa, vittu. Tokaa vittu flash, paskaperkele. Syökää naatti. Aha, mä juoksen nyt. Mä en tiedä minne pitää mennä. Mä istuen jääkään. Oi. Mä menen noitten toisten puhelu. Mä pyytä. Varo. Siitä vaan mua. Helti haette. Kää ampuko? Up,
Ai joo, se oli oma. Hyvin hoidut. Nyt tänne ylös vissiin. Selvä. Minä etsin sen. Noin. Mitäs nytte? Häh? Jäätkö me kiinni? Mitä vittua? Mitä mun pitää tähän? Mitä mun pitää tehdä? Mitä pitää tehdä? Mitä vittua tätä? Go to plan B. Mitä vittu? Okei, mä menen nyt vaan. Tähän näin kyykkyy. Ai mun olisi pitänyt vähän auttaa. Kuolee. Tähänkö? Vittu, äkkiä. Tuleeks täältä vielä jostakin jätkä? Mitä, missä meitä ammutaan? No, en mä tii. Äkki alas. Mitä me täällä tehdään? Voi perkele, pitiks tänne mennä edes? Noni. Aha.
2000 metriä, se on 2 kilsaa niinku. Minne mun pitää mennä? Tänne. Pystyks tässä kiihyttää tai... Oi vittu, nyt lennetään! Tuota... Tänne. Ui vittu! Ei tässä vielä mitään. Kuolee. Miksi toi on tuolla ihan alhaalla? Okei, ehkä tän takia. Nyt kun taas törmää puuhun, niin... Pääseekö me tonne asti? Ilmeisesti. No niin, kiitos kun katsoitte ekan osan. Tuleeko lisää? Hei.